pelannut edes 5 minuuttia, niin on niin vapautunut olo. Pääsee vetää tällä hiirellä. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Okei, hyvä. Joo, hotsu on lähtenyt. Täältä tulee ylös. Okuta rannas, kakka rannas. Target location. Mis? Onks sul mähinä lähellä pää niin sanotusti? Yks leijäilee. Joo. Sille ei oo aseit tuolla ylhäällä, mutta... Tuli just. Tätä onnistuin. Kato sitä tornin, koska tornissa on vähintään 2, tää on ehkä 3. Joo, siellä... Ai, skalp! Sieltä takaa tulee vielä. Hop, jep, ylhäältä ampuu. Hyvä. Tappo. Se, kaikki se kaverit on samassa tasossa tai eri tasossa. Rittu tässä. Huoneessa on kaveri. Heitä nade, sisään. 10 killiä ja miksi sä tiedät tänkin? Täällä on nyt 2 tyyppiä siinä huoneessa, mihin mä kuolin. Just siellä ne joutuu tulee ulos. Ne tulee ihan kohta siitä ikkunasta, ei mitään paniikkiä. Siin. Vasemmalla älä finalisoi sitä. Ei vittu, äijä ihan vittu kingi, mitä helvettiä? 35 miljoonaa XP. Mä haluan pelaa uudestaan. Mä otan lyhyesti tonne just.